Terve! Mä oon Huhtalan Ari ja mulla on tällainen, oon tuumannut, että pitäisi tällaisen uuden aluevaltauksen tehdä ja ajattelin kokeilla nyt näin videoiden tekemistä ja niin mä haluan kertoa siitä, että mitä Jumala tekee tässä maailmassa ja mitä Jumala on tehnyt mun elämässä ja mitä Jumala voi tehdä sunkin elämässä ja sinä, joka kuuntelet tätä videota. Ja mä oon itse päätynyt Jeesuksen työn niin silloin kun mä olin 17 vuoden ja mä olin pahoos allergiaoirees ja mulla oli hengenahdistusta ja poskiontelon tulehdusta ja mä sitten olin sängyssä ja siellä sängyn pohjalla mä kohtasin Jeesuksen sillä lailla, että mä rukoolin, että jos sä Jeesus oot olemassa, niin paranna tämä kipu pois oikeasti, että mä en enää kestä. Että mulla oli sellainen, mä ajattelin, että mä kuolen kohta, jos mä en saa jotakin apua tähän, että mä en enää mitään muuta mahdollisuutta nähdä nyt tässä asiassa. Ja mulla oli ennenkin ollut sellainen tilanne, että vaikeiden tilanteiden keskellä kyseltiin Herraa kyllä, mutta sitten kun taas oli kivaa ja oli kaveria ja kaikki meni hyvin, niin ei sitä sitten arkielämässä sen kummemmin taas Jeesusta tarvinnut. Ja välissä oli niin, että oli montakin kertaa pyydin aina kun oli vaikeaa niin Jeesusta tai Jumalaa oikeastaan. Mä en edes tajunnut Jeesuksen merkitystä silloin. Ja niin Jumalaa enemmänkin pyysin ja Jumalaa rukoilin kyllä, mutta Jeesus oli vielä vähän sellainen vieras sillä lailla juttu. Ja sitten mä annoin elämäni Jeesukselle siinä hetkessä, mä koin sen siinä hetkessä, kun mä pyysin, että jos sä oot olemassa Jumala, niin paranna tämä kipu, niin mä koin siinä hetkessä, että se loppuu se kipu kuin seinä ja se paine, mikä tuolla poskiontelossa oli. Ja mä aluksi vähän tunnustelin, että kuvittelenko mä nyt vaan ja niin epäilin sitä, että oliko tää nyt todellista vai oikeasti mun kuvitelmaa, että Jumala todellakin paransi sen kivun ja lopetti sen paineen. Ja siinä hetkessä mä koin, että Jeesus tuli mun sydämeen ja mä koin sellaisen valtavan riemun ja ilon tunteen sydämessä ja koin sellaisen pyhähengen. Ja pyhä henki tuli asumahan mun sisälle Jeesuksen kautta. Ja sitten sellainen oli se mun alkurykäisy tähän uskon taipaleen, oikein sellainen potkutielle. Ja mä olin saanut ristillisen kasvatuksen kyllä kotona aikaa. Sitten mun vanhemmat oli iltarukoukset otettu ja kirkossa käytiin ja tällainen oli se tausta siinä. Ja niin. Varsinkin meillä suomalaisilla on, että meillä on nämä me tiedetään paljonkin näistä ristillisistä asioista, Raamatusta, tunnetaan jotakin Raamatusta, mutta nykypäivänä tuntuu olevan, että vaikka me tiedetään vanhempikin kanssa monet jotka on nähnyt sotaa ja tällaiset, niin ne on aina tiennyt, mistä sitä apua on tullut, mutta meidän uusi sukupolvi, nuori sukupolvi, niin meidän elämässä on nykymaailmassa, niin meillä on ollut tasaisia rauhan aikoja, sellaisia, ettei ole oikein tarvittu, ei ole suuria kriisiä ollut. Nyt on ollut koronakriisiä ja
Venäjän sotaa, kaikki tällainen on maailmansodan uhkakin jopa niin kuin selvästi ilmassa tässä. Ja, niin, mä niin kuin henkilökohtaisesti uskon siihen, että vaikka tapahtuisi mitä niin kuin tällaisia maailman mullistuksia ja tällaisia, niin jos on Jeesus sydämessä, niin meillä ei ole mitään hätää, että meidän ei tarvitse turhaa peljätä, että Jeesus sanoo, että rauhan minä annan teille, minun rauhani minä jätän teille. En minä anna niin kuin maailma antaa, vaan minun rauhani. Elikkä silloin kun Jeesus oli opetuslasten kanssa täällä maan päällä vielä, niin Jeesus antoi tällaiset lupaukset siitä, että niin tästä maasta, tästä maailmasta sä et voi löytää rauhaa sun sisimpään. Sä voit kokia sellaisia hyviä hetkiä ja voi olla hienoja hetkiä näin, mutta ja sä voit kokia, että sulla on elämässä kaikkia tarpeellista. Ja sä voit kokia, että mä oon niin hyvä ihminen, että en mä tarvi Jumalaa, että niin. Jos me täydellisiä ihmisiä täällä on ja me kuvitellaan, tai jos me kuvitellaan, että meissä ei ole mitään vikaa, että kyllä mä niinku, ei hyvä ihminen voi helvettiin joutua, että Jumala omiansa helvettiin heitä omia luotujansa, niin mä joudun valitettavasti kertomaan sellaisen asian, että niin siinä ollaan pikkusen pielessä. Nimittäin, jos me ajatellaan mikä on rakkaus. Jumalan rakkaus on se, että antaa henkensä ystävään edestäjä. Se, että Jumala antoi henkensä, se kuoli ristillä meidän syntien tähden. Se, että meillä ikuinen elämä olisi. Ja Jeesus kantoo ristille meidän kaikkien synnit, joka häneen uskoo, ei ikinä joudu kadotukseen. Ja Jumala antoi aikoinansa Aatamille ja Eevallekin maailman ensimmäisille ihmisille rakkaudessansa valinnan vapauden. Jos joku määrää sua, jos joku määrää, että miten sun pitää toimia ja tehdä, niin silloin se ei ole enää rakkautta. Siinä on rakkaus kaukana. Sua voi olla, että sua on lapsena määrätty tekemään tiettyjä asioita ja on ollut hyvä, että on rajoja ollut ja tällaisia, niin elämässä, että sä et tekisi pahoja asioita. Niin se on niin kuin Jumalakin on asettanut tietyt rajat meidän elämähän ja Jumala ei niin kuin anna sellaista että se rakkaus ei ole sitä, että se antaisi kaikkia, sallisi kaikkia, mitä sä ikinä vaan haluat, että sä saat tehdä. Vaan Jumala asetti tietyt rajat, että mihin puitteissa mennään.